Ja tervetuloa tähän videoon. Mä kuvaan tätä maanantaina jouluviikolla. Tän viikon lauantaina jouluaatto. Ja mä ajattelin kuvata nyt tällaisen vlogin mah-pe, kun tää on mun ihan normaali opiskelu kautta työviikko vielä. Niin tervetuloa vuoden viimeiseen vlogiin. Ja mä oon just lähdössä linnaan opiskelemaan, koska mä oon ollut niin kauan kipeänä. Ja vaan täällä mun kämpässä, että mä niinku haluan nyt niinku arkena pois täältä, niin lähdetään opiskelemaan. No niin, tuolta kirjastosta kotiin selviydytty. Kello on nytten 15.07 ja mä olin siellä noin, mä en sitä tajunnut, mä olin 8 tuntia, eli ihan kokonainen. Mä tein koulujuttuja, käytiin myös syömässä. Ja mun siis tarkoitus oli mennä ihan yksin vaan linnaan opiskelemaan, mutta sit sattumalta Pipsa ja Anniina tuli myös ihan extemporea myös linnaan opiskelemaan, niin oli sitten kiva, kun oli seuraa. Oli kyllä niin kuin yllättävän kiva tällainen perusarkipäivä. Ei ole pitkä aika oltu yhdessä linnassa ja syömässä, niin oli silleen ihanaa tällaista niinku produktiivista hengailua. Tykkään vahvasti. Ja varsinkin nyt kun on jouluviikko, niin oli aika hiljasta, niin ei tarvinnut jonotella oikein mihinkään. Ja tosiaan suurimman osa ajasta mä teen tätä mun markkinoinnin tällaista verkkokurssia, mikä on siis joku Sales and Consumer Behavior. Mä voin laittaa sen tähän, en ihan muista tarkalleen mikä se on. Tää on kiva kurssi, kun tässä on tämmösiä TED-talkkeja, mitä sun pitää katsoa, niin kun osana sitä kurssia, niin tykkään. Ja sitten mä teen noin 45 minuuttia vähän töitä. Poiken tycker om gröna äpplen. Ja tänään kun oltiin linnassa, saatiin aika jännittävä sähköposti. Meidän pääainehaun tulokset oli tullut. Ja tosiaan Tampereella valitaan toisen vuoden tälleen syksyn lopussa pääaine. Ja se määräytyy hakijoiden perusteella ja myös sen perusteella, että mikä sun vertailuluku on. Ja mä pääsin tosiaan markkinoinnin pääaineeseen. Eli olen virallisesti markkinoinnin pääaineopiskelija. Woo! Mä oon nyt lähdössä taas linnan opiskelemaan. Tässä on mun päivän outfitti. Kirjastossa on niin kylmä nykyään, että mulla on täällä tämmönen polo pitkä hänen alla ja sit mulla on tää Boomin kollege. Ja sit perus ihan siniset farkut. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Mä oon niin iloinen, että mä sain tehtyä noinkin paljon tuolla kirjastossa. Mä sain tehtyä vielä vähän ylimääräistäkin, koska mun isoimmat tavoitteet oli saada katsottua se TED Talk, lukea se yksi kirjan kappale, tehdä muistiinpanot ja sitten lukea yksi artikkeli. Se artikkeli olikin paljon lyhyempi kuin mitä mä ajattelin, niin sit mä ehdin vielä suunnittelemaan ja lukemaan yhden artikkelin sitä esseitä varten. Tuohon kurssiin tarvii tosiaan siis kirjoittaa essee, missä käytetään 4 eri artikkelia apuna. Valitsin ne artikkelit, mitä mä aion käyttää, ja sitten mä luin yhden niistä artikkeleista, niin noi oli kaikki asioita, mitä mulla oli vasta niinku huomiselle suunniteltu, ja mikä on ihan mahtavaa. Sen jälkeen, kun mä sain mun koulujutut tehtyä, plus nuo ylimääräiset jutut, niin mä päätin, että mä vielä jään sinne linnaan tekemään mun työjuttuja, ja mä ajattelin, että mä teen niin kauan, kunnes mä saan valmiiksi, että sitten kun mä tuun kotiin, niin mun ei tarvitse tehdä mitään työ- tai koulujuttuja täällä enää, mikä oli tosi ihana päätös, koska nyt tuntuu, että kun tuli tänne, niin pystyy vaan rentoutumaan ja virittäytyy iltaan ja rauhoittumaan ennen kuin menee nukkumaan. Kattokaa, kuinka vähissä tää mun kulmatuote on. Järkyttävää. Mä tässä vähän laittaudun
ja yritetään lähteä mahdollisimman nopeasti ratinaan, koska tänään on 21. joulukuuta ja voi vaan kuvitella, että kuinka ratinassa on kiirettä. Ja mun täytyy ostaa itselleni uusi kulmaväri. Sitten mä tarvitsen vähän jotain ruokaa vielä näille muutamalle päivälle, kun mä oon täällä. Ja sit mun pitää käydä normaalissa ostaa hiusväriä ja kasvovettä. Lähdetään käymään siellä pian. Eli tänä aamuna ei mennä linnaan. Yritän tänään kuitenkin tehdä vähän sen töitä, vähän sen koulujuttuja. Ja sitten mun pitäisi leipoa focacciaa, koska mä leivoan ne kerran vuodessa. Ja nytten on silleen aikaa, että nyt mä otan niinku itselleen vähän silleen me time ja vaan leivon sitä. Siinä kestää, se on aika pitkä prosessi, joten ihan parasta vaan pistää joku podcasti ja sitten just do it. Issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the ja tää video on tosiaan toteutettu yhteistyössä Anyfinin kanssa. Nyt kun mä olin tuolla ostoksella, niin mä jouduin ikävä kyllä maksamaan kaiken mun luottokortilla. Mä yritän välttää sen käyttämistä, että siitä ei tulisi ensinnäkin tapa. Ja toinen, että sinne ei kerääntyisi niin paljon velkaa, että mä joutuisin pitämään sen kauemmin kuin kuukauden. Eli sit se alkaisi keräämään korkoa sille summalle. Ja nyt kun puhutaan tälleen avoimesti rahasta, niin mullahan on tän luottokorttivelan lisäksi yksi tosi iso velka, mikä on siis osamaksu tästä mun MacBook Pro-tietokoneesta, minkä mä ostin vähän yli vuosi sitten. Ja mä oon sitä maksanut sitä velkaa pois nytten vuoden, ja se velka on myös kerännyt korkoa itselleen koko vuoden. Ja mun ensi vuoden tavoite onkin päästä eroon tästä kalliista velasta. Ja mä voin nyt paljastaa ihan tälleen julkisesti, niin mulla on tätä tietokoneosamaksua vielä maksamatta 960 € ja 36 senttiä. Mikä on ihan todella paljon velkaa ja se kerää itselleen vähän yli 10 € korkoa aina joka kuukausi. Ja sille rahalle tälleen köyhänä opiskelijana olisi paljon parempaakin käyttää. Sen jälkeen, kun mä toivottavasti saan ton osamaksun maksettua pois, niin mä haluan alkaa sijoittamaan. Ja tarkemmin kuukausisijoittamaan, että mulla lähtisi joka kuukausi joku tietty määrä rahaa sijoituksiin. Et sit pystyis tälleen mahdollisimman nuorena ottaa hyödyn sitten korkoa korolle ilmiöstä, että sitten joskus eläkeikäisenä olisi kiva pesämuna siellä ja sitten myös, että suojaus vähän tältä yleiseltä taloudelliselta tilanteelta. Ja mä haluaisinkin kysyä teiltä, ei tarvitse vastata, vaan voitte ihan itse miettiä omassa päässänne ja omassa kotonanne tai keskustella kavereiden kanssa, että minkälaisia taloudellisia tavoitteita teillä on ensi vuodelle. Mä oon aina tehnyt itselleni semmoisen, että mitä tavoitteita mulla on vaikka, että pitää juoda enemmän vettä, urheilla lisää, lukea lisää kirjoja, kuunnella podcasteja, aloittaa kiipeilemään, mitä liian näitä on, mutta mä en ole ikinä asettanut itselleni taloudellisia tavoitteita, mikä on aika hullua, koska se kuitenkin mahdollistaa sitten sen kaiken muun. Et erityisesti tämän tulevan vuoden tammikuussa, niin maailmantilanne voi mennä oikeastaan mihin tahansa suuntaan, energiahinta nyt ei ole ainakaan hetkeen tulossa alas. Ja sit jos ootte niin kuin minä ja tehnyt niitä luottokortti- tai osamaksuostoksia joulukuussa, niin luultavasti niistä tulee ne ekat laskut sitten tammikuussa. Niin se voi myös olla semmoinen odottamaton kuluerä, mihin täytyy sitten varautua. Ja jos sitä laskua ei saa heti silloin tammikuussa maksettua, niin sitten se velan määrä alkaa keräämään korkoa ja kaikkia muita kuluja, mitkä voikin olla jopa sitten 20%, eli tosi paljon. Mutta jos se nyt menisi ihan liian synkäksi, niin tähän on olemassa vaihtoehtoinen tilanne. Eli jos te ette pysty maksamaan niitä osamaksuja tai luottokorttivelkoja heti pois, mikä olisi tietysti se paras tilanne, mutta se ei ole aina kaikille realistinen tilanne, niin niitä korkoja ja kuluja voi yrittää madaltaa. Ja tähän sopii tämän videon yhteistyökumppani Anyfin, joka tarjoaa sellaista palvelua esimerkiksi, jolla pystyisi madaltamaan sun kulutusluoton korkoja tai kokonaiskustannuksia, että pystyisi sitten säästämään vähän rahaa. Tämä Anyfinin jälleenrahoituspalvelu siis arvioi niiden asiakkaat ja luotot erikseen, minkä ansiosta niillä voi olla mahdollisuus madaltaa sitten niitä korkoja tai kustannuksia.
Eli käytännössä sun pitää lähettää kuva tai PDF-tiedosto Anyfinille joko niiden sovelluksen tai sitten anyfin.fi kautta. Sä valitset täältä vaan sun luotonantajan ja sitten lataat tiedoston eli sen kuvan tai PDF-tiedoston siitä laskusta. Ja sitten saat tarjouksen vain ja ainoastaan vain, jos Anyfin pystyy madaltaa sun kulutusluoton korkoja tai kokonaiskustannuksia. Ja mulla on tässä tällainen esimerkkilasku, mutta tältä se näkymä näyttäisi. Eli se kertoo, että kuinka paljon Anyfin pystyisi madaltaa sun luoton kokonaiskustannuksia. Ja sitten se kertoo esimerkiksi, että mitä sun kuukausilyhennykset tulisi olemaan ja vähän lisää tietoa, että miten se käytännössä sitten toimii, jos sä päätät hyväksyä tämän tarjouksen. Ja tosiaan tämän hakemuksen tekeminen ei maksa mitään, eikä se sido sua mihinkään. Eli sä voit vaan tarkastella tätä sivua, kuinka paljon säästöä sä voisit tehdä, ja sitten vasta tehdä päätöksen, että haluat sä hyväksyä vai hylätä tämän tarjouksen. Ja uusien asiakkaiden hakemusta tehdessä kannattaa käyttää etukoodi Hanna Nykop, koska jos sä saat Anyfinilta tarjouksen ja jos sä päätät vielä hyväksyä sen, sä saat sun ensimmäisestä laskusta 20€ hyvitystä. Ja suosittelen lataamaan ton Anyfinin sovelluksen joko, että tekee ton hakemuksen, tai sitten jos ei ole avoimia kulutusluottoja tai ei esimerkiksi halua ottaa tuollaista tarjousta vastaan, niin sieltä löytyy myös muita hyödyllisiä sovelluksia. Esimerkiksi Anyfinillä on tarjolla tällaisia widgettejä, jotka auttaa sua ymmärtämään sun taloutta paljon paremmin. Näitä widgettejä on esimerkiksi sellainen, joka kertoo, että kuinka paljon sulla on joka päivä käytettävissä rahaa, että sulla riittäisi rahat sun seuraavan palkkapäivään tai päivän, jolloin tulee esimerkiksi Kelalta tukia. Mutta mun mielestä kaikista tärkeintä on se, ja mitä mä toivon, että te kaikki ottaisitte tästä videosta irti, on se, että ois vaan tietoinen siitä, että mihin sulla menee rahaa. Oli ne sit kuukausitilaukset, oli ne sit kulutusluotot ja niitten kulut ja korot tai mitä tahansa. Ja sit toiseksi se, että tekee sen suunnitelman. Tekee jonkun budjetin itselleen tai vähän miettii, että miten voisi päästä niin kuin nopeammin eroon vaikka jostain kulutusluotoista, jotka tulee tosi kalliiksi. Tai ihan mitä tahansa, että olisi sellainen suunnitelma ja sitten puhuisi siitä. Mutta tärkeintä on se, että ei tehdä erilaisista lainoista, luotoista, luottokorteista mitään tabua tai siitä, että taloudellinen tilanne ei ole niin hyvä kuin mitä se esimerkiksi vaikka voi olla tai mitä tuntuu, että ympärillä kaikilla on, koska monet ei vaan puhu siitä. Mutta mä toivon, että mä näytän esimerkkiä sillä, että mä puhun avoimesti tästä, että muutkin siihen pystyisivät ja eivät tuntisi ehkä olla niin yksinäiseksi. Ja tosiasia on se, että mä en pystyisi opiskelemaan, mä en pystyisi tekemään vaikka näitä videoita, jos mä en olisi osaavaksi luostunut sitä läppäriä, että mä en kadu sitä hetkeäkään, mutta se ei tarkoita sitä, ettenkö mä haluaisi siitä osaamaksusta mahdollisimman nopeasti eroa. Lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. You love me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel... Nyt kun toi taikina on tuolla kohoamassa, niin mä ajattelen, että mä luen hetken kirjaa. Ja tää on tää Jane Austenin Järki ja tunteet. Ja sit myös Pepsi Maxi. If you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Onneksi oli puhdas pyyhe. Wobbly wobbly. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my
Tämä focaccia on nytten valmista ja nytten teestästä. Tämä on ainakin tosi tällaista pehmeätä ja rapeeta. Mä sanon, että se suolan määrä meni ehkä vähän väärin. Mä laitan vielä tähän päälle semmoista flaky salttia, niin mä ehkä vähentäisin vieläkin suolan määrää, ehkä teelusikallisella ja ehkä vähän vähemmän öljyä tähän päälle, koska tää on erittäin öljyistä, vaikka focaccia on sitä, mutta voisi ehkä mun maku olla vähän vähemmän öljyistä, mutta hyvän makusta. Valkosipuliakin voisi olla vieläkin enemmän. Täällä mä vieläkin luen, koska nukahin sänkyyn noin reiluksi 8 tunniksi. Ja nyt mulla olisi vielä luettavaa noin 10 sivua artikkelista, niin sit voisin saanut kaikki artikkelit luettua tällä päivällä. Mä oon lukenut 2 artikkelia, yhden mä luin eilen, 2 tänään. Ja nyt mä luen tätä 3. niin sitten olisi kaikki 4 esseitä varten luettu, mikä oli mun tämän viikon tavoite. Kello on nyt siis 20:07. Tässä noin yli 10 sivussa menee luultavasti 1,5–2 tuntia lukemisessa. Toki tämä artikkeli on paljon nopeampi lukuna, vaikka tässä on enemmän sivuja, niin voi olla, että tuntikin ehkä riittäisi. Mutta joo. No niin, nyt alkaa olla tää grindausviikko lopussaan. Nyt on perjantai aamu ja mä lähden ihan muutaman tunnin päästä Riihimäelle kotiin viettämään joulua. Ajattelin junassa joko A, editoida tätä vlogia, mitä te katsotte tällä hetkellä, tai B, kirjoittaa mun esseitä, koska ne on sellaisia asioita, mitä mä aion vielä saada valmiiksi ennen vuoden vaihdetta. Eli tässä on nyt vähän reilu viikko aikaa. Ja jos te tosiaan ihmettelette, että minkä takia jouluviikolla mun pitää grindata näin kovasti, niin se selittyy ehkä mun edellisessä videossa, missä mä puhuin siitä, että mulla iski pieni ahdistus mun kurssien suhteen. Ja sitä pidemmälle selittää vielä, että mä tajusin äsken aamulla suihkussa, että mulla on ainoastaan toi niinku kevät lukukausi ennen kuin mä kirjoitan kandia, koska mä oon suunnitellut kirjoittamani kandin syksyllä. Eli 2 periodia. 2 periodia enää. Tavallaan tavallista opiskelua ja sit mä kirjoitan kandia. Oikeesti mind blown, mihin tää aika menee. Niin sen takia, että mä saan kaikki kurssit kasaan ja kaikki nopat mun kandia varten, niin mun pitää nyt niinku tehdä vähän enemmän plusseja, että mä olin kuukauden kipeänä, niin se vähän se on ehkä suurin syy, minkä takia ollaan nyt tässä, missä me tällä hetkellä ollaan. Tää lähinnä minä on, te ette ole onneksi tässä tilanteessa. Tai ehkä olette. Tsemppiä teille, jos olette. Tää video oli tosiaan toteutettu yhteistyössä Anyfinin kanssa. Ja toivottavasti tästä yhteistyöstä oli jollekulle teistä jotenkin apua, koska mä tiedän, että siitä oli mulle. Ja tällaisista asioista mun mielestä tosi tärkeä puhua. Niin kuin aina tasaisin väliajoin, niin vähän pistää itteensä ja muita myös miettimään omaa taloudellista tilannettaan. Mut joo, rohkaisen ehdottomasti teitä kaikkia miettimään vähän ensi vuoden budjettia, teidän taloudellisia tavoitteita ja vähän miettimään sitä omaa riskinsietokykyä, koska ikinä ei voi tietää, mitä ensi vuosi tuo tullessaan. Mutta toivotan, että kaikkea hyvää ja ainakin mä oon tosi innoissani ensi vuodesta, koska se tuo niin paljon uusia haasteita, uusia ulottuvuuksia mun elämään ja myös tasavuoden päästä mun pitäisi olla kandi valmiina. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ihanaa uutta vuotta 2023 ja me nähdään ensi videossa. Moikka!